No niin, eli terve kaikille, ja mä ajattelin tehdä videon tämmöstä, kuinka piirtää manga tämmöisiä pikkuhirviöitä tai tämmöisiä pikkuolentoja, tämmöisiä vähän niinku chipityylisiä, chipityylisiä pikkuolentoja. Nää voi olla ihmisen kaltaisia tai sitten nää voi olla enemmänkin just tämmöisiä eläimen kaltaisia. Ja mä oon aina tykännyt piirtää tämmöisiä hahmoja, joten mä ajattelin näyttää, että miten mä piirrän ne. Mutta nämä on aika yksinkertaisia tapoja, että voitte itse kustomoida miten haluatte. Mutta mä näytän pari perussteppiä, joten zoomataan vaikka lähemmäs tähän. No niin, eli aloitetaan siitä, että mä piirrän ympyrän pään kohdalle. Ja toivottavasti tykkäätte tästä, miten mä oon nyt tehnyt pikkusen yrittänyt parantaa valaistusta, että ei tulisi sellaista hirveän mustaa varjoa. Eikä myöskään tulisi hirveän pimeää muutenkaan. Ja mä teen sen silleen, siis että mä käytän nyt kahta eri lamppua. Yksi on tuossa ja yksi on tuossa. Silleen, että tää varjo ei näytä niin hirveän tummalta eikä peitä tärkeitä asioita niin helposti. Ja nyt aloitetaan tästä hahmosta. Ja mä pidän varmuuden vuoksi tuohon keskelle viivan. Että niin kuin näkyy, että tai itse asiassa mäpä teen hieman pienemmän tästä ympyrästä, koska ettei tule ihan niin jättikokoista tuossa about keskikohta. Noin. Eli mä aloitan tuohon viivan keskelle, että mä pystyn katsoa, että missä suunnilleen keskikohan, että mihin keskiasiat tulee, ja sitten kun tuo on tuossa, niin sitten mä otan tämän taas, koska se on mulle hirveän vaikeeta vapaalla kädellä tässä kuvausasetelmassa niin tehdä vaakaviivoja, joten mä laitan vaakaviivan about tuohon. Eli about tuohon keskelle ihan pikkusen alemmas, ettei ole ihan keskellä. Niin kuin näette, niin vähän meinaa tökkiä tämä vaakaviivan piirtäminen. Ja tässä tulee tällainen pupuhahmo, josta mä en ole varmaan menettänyt kuvia tai puhunut aiemmin, mutta tää on ollut mulle tosi pitkään jo. Mä otin aika paljon inspiraatiota semmoista. Mä oon aika varma, että se on suomalainen sellainen kuin animaatiosarja, mikä on YouTubessakin kuin The Bunny Kills. Eli Bunny Kills. Mä en ole varmaan, se The Bunny Kills vai pelkästään Bunny Kills. Mutta se on semmoinen animaatiosarja, aika samanlainen mitä nämä monet tikkukko-animaatiot, jossa tyyppi vaan tappaa kaikkia toisia tyyppejä. Mutta joo, ei sitä sen enempää. Tää on vähän samantyyppinen, mutta mä oon tehnyt omia twistejä tähän, koska mä oon halunnut. Eli piirtäkää sen ympyrän jälkeen tuommoinen, mä pikkusen, noin. Niin tämmönen tavallaan, miksi tätä muotoa voisi sanoa? Mikäs tämä nyt on? Tämmönen suorakulmainen täältä alhaalta, mutta sitten tällainen pyöreä tuolta ylhäältä. Eli tämmönen. Ja sitten yksinkertaisesti teette kaaren. Ihan sama, että onko se niinku, se voi olla niinku jyrkempi tai loivempi, mutta mä teen yleensä varsinkin nykyään aika loivat. Sitten mä kumitan tämän alaosan tästä. Se oli vaan auttamaan, että missä on nämä eri kohdat. Sitä mä en piirrä aina läheskään, tai no melkein koskaan tota alaviivaa tuohon, koska se on mun mielestä aika tarpeeton. Ja niin kuin näette, niin tää pää on aika iso. Riippuen vähän kerrasta mä joskus, tai sillä mä en ole niin tehnyt sitä vielä mitään sarjakuvaa tai animaatiota, niin mä en ole tavallaan päättänyt näitä asioita vielä valmiiksi, joten mä välillä piirrän sen isommalla päällä ja välillä pienemmällä päällä, mutta kuitenkin. Ja mä nyt zoomaan vähän lähemmäs näitä korvia. No niin, eli korvat tosiaan tulee tämmöiseksi ennenmuotoiseksi. Eli ne tavallaan koostuu neljä, no vähän niin kuin jotain todella litistettyjä, pyöristettyjä neliöitä tai enemmänkin suorakulmioita. Eli tommonen niin kuin ensin nuin, sitten nuin ja sitten toiselle puolelle sama. Ja mä laitan ne yleensä vaan tolleen tosi
herkästi kiinni. Ja sitten noin. Ja tiedän, tää penkki on vähän natiseva. Eli about niinku melkein näiden puoliskojen keskikohtiin tehdään nämä korvat. Noin. Ja sillä ei ole nyt niin hirveän väliä, että tietenkin kannattaa tehdä suunnilleen samankokoiseksi, mutta jos toinen on vähän pienemmän näköinen, niin yrittää korjata, jos ei onnistu, niin en mä nyt usko, että se on niin hirveänä väliä, varsinkin jos vaan piirtää huviksi, jos professionaali juttuja, eli siis tämmöisiä ammattimaisia juttuja piirtää, niin sitten tietenkin kannattaa olla tarkempi, mutta sitten mä piirsin tämmöiset tavallaan sisäosuudet noihin korviin, sitten lasken kameraa hieman noin. Ja tähän tulee vielä pari muuta juttua. Eli mä vähän haalennan näitä viivoja ihan vaan sen takia, että ne on helpompi kuin mittaa myöhemmin. Eli tämä nenä tulee suunnilleen puolen väliin tätä pystyviivan alasegmenttiä. Mutta silleen vähän alemmas kuitenkin, ettei ihan keskellä tätä kohtaa. Ja sitten suunnilleen tuosta lähtee tommoset rajat, ja sitten silmät on vaan tämmöset pienet soikeat pallukat. Ja sitten mä kumitan kokonaan nämä viivat täältä niin hyvin kuin ne lähtee. Ja sitten piirrän kädet, jotka ylettyy yleensä suunnilleen tohon puolen väliin vähän alle tätä ruumista. Ja noin. Ja sitten ne on niinku kädet tommoset aika yksinkertaiset. Eli nämä on aika yksinkertaisia hahmoja, niinku chipi-tyyliset hahmot yleensäkin on. Ja viimeisenä juttuina, mikä me tehdään, on sellainen soikionmuotoinen maha tämä. Mikä tämä juttu on? Tämä vatsapuoli, tämmönen juttu. Mutta aika yksinkertaisesti saatiin aikaiseksi ihan hauskan näköinen pupu, ja mä vielä zoomaan kerran poispäin, niin sitten mennään seuraavaan. Elikkä tämän näköinen tästä onkin, eli ei todellakaan vaikea, eli jos haluatte tehdä sarjakuvan, mutta ette osaa piirtää, niin joku tämän tyyppinen voisi olla teidän hahmonne. Tietenkin se ei tarvi olla just tämmönen, enkä mä halua itse asiassa, että te kopioitte just tällaista, koska tää on vähän niinku mun designi, joten älkää kopioiko tätä, mutta saatte tehdä muunnelmia tästä, että voitte vaikka jos haluatte tehdä pupun ja tämän tyyppisen, niin tehkää sitä sen, niin kuin aika reilusti erinäköinen. Ja jos ette halua tehdä pupua vai joku muu eläin, niin se on sitten ok. Ja sitten jos haluatte tehdä ihmisen tämän tyyppisen näköiseksi, niin sitten sekin on ok. Mennään seuraavan hahmon, kun tämä on valmis. No niin, eli mä näytän tässä videossa vain kaksi hahmoa valitettavasti. Toinen itse asiassa. No niin, eli pikkusen vielä näköjään pilkottaa tuolta tuo korva, mutta eiköhän tää mene. Eli sitten piirretään seuraava hahmo. Sillekin tulee pääksi ympyrä. Ja tää on mun tällainen hahmo, jonka mä ajattelin tehdä semmoiseen peliin, jota minä ja isoveli ollaan vähän suunniteltu. Jos siitä koskaan tulee mitään, niin se tulee tän näköinen siitä tavallaan päähahmosta. Ja mä pikkusen siirrän näin, että saa paremman kulman. Mutta, elikkä tää on tällainen jännä hahmo. Mä itse asiassa suunnittelin sen suurimmaksi osaksi tänään. Joten, niin. Ja tää on hyvin samanlainen mitä tuo äskenen, eli sama steppi. Eli teette tämmösen. Ja sitten teette siitä jalat. Mä teen tän loppuun nopeutettuna, niin nähdään sitten. No niin. Elikkä nyt tää on tämä kohta tästä tehty, joten päästään seuraavaan. Elikkä päähän mä keskitän kohta lisää, mutta mä teen ensin kädet. Eli kädet mä teen erilaisiksi mitä tuossa äskeisessä, eli tämmöset ja sitten lyhyemmät tällaiset pienemmät tavallaan osiot. Ja sitten tällä on vähän niin kuin tämmöset kintastyyppiset
ratkaisu tämän käsinä. Eli tämä on silleen toisinpäin ja tämä on silleen tavallaan oikeinpäin. Noin. Ja tämä käyttää tuli juttua, niin tällä tulee liekki tähän. Joten mä piirrän sen nopeutettuna. No niin, eli se ei nyt haittaa, että tähän vähän jäi tätä, koska liekki ei ole tosiaan, tai siis se on, saattaa olla pikkusen läpikultava jostakin kohdista, niin se ei nyt haittaa. Ja muutenkin mä en nähnyt tämmöisen pienen varjostusharmaa se vyöskän. Noin. Ja sitten tämä muuten alkaa olla valmis, mutta mä teen vielä silmät. Jaan taas tuon kahtia tuosta kohti. Ja tuosta kohti. Ja mä teen silmät ja tavallaan hiukset nyt nopeutettuna, vaan zoomataan lähemmäs, niin mä en näytä mitä näytän. No niin, eli silmät mä teen silleen, että mä laitan tuommoisen jännän viivan, ja sen, että miksi mä oon zoomannut sille, että tää on aika alhaalla, se johtuu siitä, että mä teen kohta ne hiushöskät. Mutta nämä on aika yksinkertaiset silmät, eli tekee tuon näköiset muodot ja sitten tämmösen kaaren vaan tänne alapuolelle. Ja tämän tyypin kanssa sama homma kanssa, eli se, että älkää kopioiko vaan. Toivottavasti tämä antaa niinku sellaisia vinkkejä, että millä tavoilla tavallaan pystyy tehdä, että tämmöisiä aika simppeleitä muotoja käytätte ja sitten saatte tämmöisiä hahmoja aikaiseksi. Ja sitten ne hiukset. Tai no, mä en ole varma, kun on tällainen liekkiukkeli tai jo ihminen sinänsä kokonaisuudessakaan. Niin täällä on tavallaan liekin muotoiset hiukset tai loimuavat hiukset tavallaan. Joten ne saattaa olla tavallaan missä asennossa vaan, mutta mä laitan tällaisen aika simppelin ja aika perusasennon tämmöisille liekkimäisille hiuksille. Noin. Ja tää on silleen aika simppeli ja sitten mä nyt tiputin mun kumin. Mutta joo, eli kumitetaan tämä pääraja ja sitten se on oikeastaan jo valmis. Mä zoomaan vähän kauemmas ja mä tiedän, että tää saattaa näyttää joltakin tietyiltä hahmoilta joissakin, mutta mä näytän vähän, että miten. Tästä tulee kuitenkin pikkusen erilainen, mitä ne. No niin, eli se mitä mä en tehnyt viime tohon tyyppiin, eli tähän viereiseen, niin se, että tällä tärkeänä on se, että tää on tavallaan kokonaan tämmönen varjoukkeli tai tämmönen, niin kuin sanotaan, varjotyyppejä. Esim. Joissakin aika monissa peleissä on tällaisia varjotyyppejä. Ja mä jotenkin oon tykästynyt niihin, joten mä halusin tällekin tämmösen varjoolomuodon, eli kokonaan musta tää ukkeli, paitsi silmistä ja sitten tuota liekki tietenkään ja musta. Ja sitten, jos tekisi väreillä tän, niin tulisi vähän kivasti kontrastia tuohon, mikä toi on toi, liekkiin. Ja tässä tulee jotenkin aika sattumanvaraisesti tosi kivan tasainen tää tumma lyijykynän jälki. Ja onneksi tuli, että mä saan hyvän näköisen tästä lopputuloksestakin. Ja mä käytän vielä yhtä semmoista juttua, jota pystyisi käyttää käytännössä tämmöselläkin. Mutta mä ostin sellaisen jutun tätä tämmöisiä tapauksia varten, niin mä otan sen jäten lopputulokset tai loppuun tavallaan tämän piirroksen kanssa. Eli tämä on se, mitä mä käytän. Eli tää on siis tosiaan kumi. Eli tää ei ole valkoinen värikynä, vaan tässä on kumi tästä kohti. Ja mä sain tämmösen yhdestä taidekaupasta täällä, missä mä asun. Ja sillä mä nyt kumitan pikkusen näitä kohtia, johon tuo liekki heijastus. Ja tää on tosi kätevä, kun voi tehdä tämmösiä pieniä tarkkoja kumitusjälkiä. Ja niin kuin näette, niin se tekee aika hienon effektin. Aika yksinkertaisesti. Ja tämä video alkaisi olla aika lailla kohta valmis. Ja tänne oikeastaan aika lailla nyt. Mä zoomaan vielä poispäin ja sanon pari loppuun. No niin, eli toivottavasti tuli vähän parempi laatusta tässä videosta, koska mä otin asetuksesta tästä kamerasta
Mulla oli ollut aikaisemmin sehän standardi ja nyt mulla on tällainen high quality video, joten mä en ole varma kuinka paljon se sitten vaikuttaa, mutta toivottavasti vaikuttaa edes vähän. Ja tää valaistus toivottavasti vaikuttaa kans tämän videon laatuun. Ja joo, jos mietitte tota tavallaan introa, niin se on aika yksinkertainen, kun mä tekin anime studiolla aika nopeasti, mutta mä halusin jonkunlaisen intro mun kanavalle. Ja se on sitten tommonen pelkkä teksti silleen. Ja sitten se vaan feidaa sitä pois. Mutta joo, eli toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Ja jos olette uusia, niin subatkaa. Ja jos haluatte nähdä samantyyppisiä videoita, niin tosiaan tykätkää ja kommentoikaa. Kommentoikaa, mitä mieltä olette videosta ja muista asioista, mitä haluaisitte oppia. Mä yritän parhaani mukaan toteuttaa teidän pyyntöjä. Aina mä en pysty siihen, mulla on nytkin rästissä muutamia juttuja, mutta mä alan ehkä tekemään tämmöisiä piirros-challengeja enemmän tällä kanavalla. Mä sain aikaisemmin requestia myös tosta 3 markerin challengeista, eli siis 3 tussin tämmöistä haasteista. Eli käyttää vaan 3 tussia tämmöiseen piirrokseen, niin mä ajattelin sen tehdä ehkä ensimmäisenä näistä haasteista. Ja niitä on kaikkia, että esimerkiksi oikean käden haaste, koska mä oon vasenkätinen, niin mulla ei olisi hirveän vaikeaa vasemmalla kädellä tehdä, joten oikean käden haaste senkin mä varmaan teen tässä jossain vaiheessa. No mä en ole varma kumpi niistä tulee ennemmin, tuo oikean käden challenge vai 3 markerin challenge. Ja niitä on kaikkia, mä just katsoin tänään, niin oli sellainen halvat, mikä se on, siis halvoilla materiaaleilla yrittää tehdä hyvän piirroksen. Eli semmoisilla, joita ei pitäisi olla hirveän vaikea hankkia halvalla, niin kuin sellaisten vähän köyhempienkään ihmisten, niin semmoisella oikein voi saada ihan hyvää jälkeä, jos haluaa. Mutta joo, eli ei mulla muuta. Toivottavasti nähdään ensi videossa uusienkin tyyppien kanssa. Se on, moikka!